Za seit Mutrakas du machst und dann Tempo, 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 Tempo. Tässä pöydällä Suomen valtion virallinen paperi, lomaketunnus VRK 139, kuten me kaikki tämän tunnemme. Eli ilmoitus Suomessa rekisteröidyn parisuhteen muuttamisesta avioliitoksi. Tämä on mikä tahansa paperi. Tässä tosiaan tämän huikean tuotteen laatimisessa Suomen valtiolta meni se 1,5 vuotta sen lakipäätöksen jälkeen. Nyt tämä on tässä käsissämme. Kun tässähän siis on tosiaankin puolisoiden henkilötiedot ensimmäisenä, niin romanttista kyllä on puoliso A ja puoliso B. Haluaisin kysyä, rakkaat ystävät Asmo ja Mikko, oletteko päättäneet, kumpi on A ja kumpi B? Ei olla. Olin varautunut tähän. Suoritan arvonnan. Tarttukaa tästä. Toinen toiseen, toinen toiseen. Noin, ja sitten selvitetään, kumpi on puoliso A ja kumpi on puoliso B. Tahdotko sinä puoliso A? Asmo Olavi Noronen täyttää ja allekirjoittaa tämän ilmoituksen Suomessa rekisteröidyn parisuhteen muuttamisesta avioliitoksi. Tahdon. Tahdotko sinä, puoliso B? Mikko Ilmari Silvennoinen täyttää ja allekirjoittaa tämän ilmoituksen Suomessa rekisteröidyn parisuhteen muuttamisesta avioliitoksi. Tahdon. Asmo ja Mikko. Sä sait mut rakastumaan. Tempo, tempo, tempo. Ja kaikki mitä mä teen. Tempo, tempo, tempo. Sä sait mut rakastumaan. Suun tähän tempo, tempo, tempo. Ja kaikki mitä mä teen. Automaatio.
Nikola! Muistan jäljellä kesää. Ha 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 ha! Hey!
kaikki mitä mä teen. Tempo, tempo, tempo. Sä sait mut rakastaa.